grilliruokalempi varmaan kasvisvartaat. Sitten joku liha, punainen liha on aika ihana. Sitten mä tykkään, jos laittaa jotain persikkaa tai tällaista vähän makeeta kans grilliin, niin siitä tulee ihan tosi hyvä. Se vähän tavallaan tasapainottaa sit sitä suolasta ja makeeta siihen. No varmaan perhe ja ystävät. Ja tuohan se ihana kerätä kaveriporukka kasaan ja sitten lähdetään jonnekin vaikka mökille grillaamaan. Tai tietysti parvekkeellakin pystyy aika hyvin grillaamaan tai sitten tässä mun terassilla. Osaan grillata, tosin siis parhaiten sähkögrillillä, tämä on naisen logiikka kuitenkin. Kylmäkaasugrilliäkin on käyttänyt sun muuta, pallogrillillä mä en osaa vielä grillata. Et kyllä mä nyt vähän otin vinkkejä vastaan, että miten se toimii, mutta sähkögrilli, kaasugrilli, niin onnistuu kyllä. Kyllä ne on ne kasvispartaat on hyviä ja sitten varmaan just kana. Ja kaikki tällaiset vähän niin kuin kasvisnyytit, mihin voi laittaa jotain tuorejuustoja sisään sun muita, niin ne on aika semmonen takuuvarma. No kyllä mä lähden niihin persikoihin, että oikeasti et laittaa persikoit grilliin. Ihan siis mä oon laittanut purkkipersikoita, että varmasti nyt kun on niin kuin tuoreita kesä, niin mieluummin ostais kaupassa tuoreena, mutta kun niistä oikeasti tulee ihania, ne on makeita ja ne on sellaisia pehmeitä, niin ne on ihan älyttömän hyviä. Ei ehkä ekana ajattelisi grilliin, mutta toimii hyvin.